Hyvää päivää katsojat. Tänään mä ajattelin, että mä kuvailen vähän tämmöistä vlogimaista matskua ehkä, tai kerron silleen, että mitä mä teen päivässä ja kaikkea tämmöistä, eli perussettiä. Ja ensimmäiseksi mä ajattelin tänään niin tehdä pari shorttia, ja sitten mulla olisi tossa yksi kone, mikä pitää putsata. Nyt on shortti kuvattu ja ei siitä todennäköisesti kauhean hyvä tullut, mutta tässä sitä vasta harjoitellaan. Et ei se haittaa. Kyllä mä sitä yritän jonkunnäköisen editoida ja tehdä sitä semmosen kivan kompaktina. Mut sit hypätään tämän pölykasan kimppuun. Se näyttää nytten tältä. Elikkä tosta kun katsoo rossujäähyä, niin on hyvin kertynyt pölyä sisältä. Se on aivan täys. Lähdetään sit siistimään. Täältäkin eestä niin aivan saakelisti pölyä. Clutch, that is a must. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is do it, know where you're running. I'm 40, we cruising like the Caribbean with mileage. I'ma always be solid, I'm a young brother with knowledge. Go do the science, dog. Always I'm like a pilot, dog. Look at my eyes, I'm tired, dog. The time that it takes, I made for the space. Gotta build my empire, dog. I make sales, not a buyer, dog. You don't compare, he a liar, dog. Stack it up till it can't fold. I just did 10 in a row. Juu, ei tosta mitään uuden näköistä tuu, mut nyt se on ainakin huomattavasti puhtaampi. Get off your phone, can't sit at a green light. Look how that shine reflect like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no Brennan, have they the team winning? If I said it, you know that I'm in it. They tryna live on the corner, I bend it. Can't take those chances, ain't talking about bend it. When they too lazy, they talking like critics. Why you so mad? Go get a bag. I'm in the lab, I don't move the same. Off of the pass, for back in my lane. I cannot sit in one place like a stain. Sharing that paper like ripping the page. I'm gonna be the last one to remain. Walk with the nearest, I'm spitting that flame. Hop out the cycle like it ain't a thing. Doing them hills, we running up. Hotel bar after the gig. Something to sip and getting drunk. But in case, baby, we gonna dip. Was I bad in them apartments? Started hitting the target. Started flooding the market. Started moving smarter until we rose about the garden. Stack it up till it can't fold. I just did 10 in a row. I just did 10 in a row. I just did 10, gotta go. Stack it up till it can't fold. I just did 10 in a row. I just did 10 in a row. I just did 10, gotta go. Go, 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 go. Noniin, nyt on tää puhistettu kone, niin se on ihan siististi kasassa, niin mä huomasin tosta semmosen jutun, että tossa oli ihan hitosti noita RGB, mitä noin presettejä. Ihan hitosti. Siis kattokaa. Nyt löytyi se, mikä siinä äsken oli. Oi että. On kyllä sitten... Siinä on kyllä mahdollisuus vaihella noita. Vaikkei noin mitkään ARGB-valot olekaan, niin ei ainakaan... Kyllä sieltä varmaan jonkunnäköinen mieluinen löytyy. Mutta mä sanoin, että ei toi päivitysnopeus kyllä kauhean suuri ole, että... Hirveen tökkivältä näyttää. Varmaan semmonen staattinen violetti, niin voisin sanoa, että
oma suosikki. Sitä mä en edes löytänyt aluksi, kun noita oli niin saakelisti. Niin mä tyydyin sitten tohon, minkä mä näytin teille sitten tossa äskeisessä klipissä. Noniin, ja sit homma jatkuu taas. Eli nyt seuraavaksi mä ajattelin aloitella tän koneen kasausvideona just sillä tavalla, että mä esittelen yksitellen osat, että mitä siihen tarvii, ja todennäköisesti heitän jonkun pienen voice-over-selityksen siihen ehkä. Todennäköisesti ainakin sanon, että mikä se on. Jotain muuta saatan heittää myös siihen, mutta siitä mä en ole ihan varma, että vielä mitä. Sen saa nähdä sitten edittipöydällä, että mitä siihen tulee. Elikkä tästä mä oon sit niinku esittelemässä näitä tällä järjestyksessä, että siinä on emolevy. Sitten siihen tulee prossu kiinni. Sitten siihen tulee prossujäähy kiinni. Ja yksi pullokin on siihen eksynyt. Ja sitten siinä on rameja tarvitaan siihen. Mä en edes muista paljon tossa on. Vois sen kohta kattoo. Sitten SSDtä. Ja näytön ohjaan. Ja sitten tuolla on jemmassa ne tämmönen virtalähe, mikä tulee. Jo 700 wattinen. Oliko Gold-sertifikaatilla ehkä. Ja sitten koteloksi tulee tällainen. Mut niitä mä näyttelen sitten tarkemmin siinä videolla. Noniin, totuuden hetki tulee. Tuulettimet ainakin pyörii. Tossa on sitten vielä toi suojamuovi. Ja sinne lävähtääkin BIOS auki. Pistetään tikku kiinni ja katsotaan päästäänkö Windowsiin. Noniin, nyt on toi kone kasattu ja video on aika lailla paketissa. Mutta tästä koneesta tuli semmonen juttu, että noi CPU-lämmöt heittelehti aika paljon, joten mun varmaan pitää laittaa isompi jäähy tohon. Eipä siinä muuta. Muuten kaikki pelittää oikein kauniisti ja tämmöstä. Siitä tuli ihan mielestäni hyvin cleanin näköinen. Tommonen cleani musta ja sitten puuta tossa eessä. Nyt mä tässä asentelen ajureita kaikkia mahdollisia ja päivittelen Windowsia ja sitten laittelen rasitustestiä ja katselen, että toimiiko kaikki. Enempi testailu, niin se siirtyy huomiselle. Aina ja sitten semmonenkin juttu tossa tuli, että toi virtalähde, niin siinä on pientä coilwinea. Se nyt ei ole niin suuri ongelma, mutta siinä on tuulettimessa laakerivikaa ja sen kuulee aivan selvästi. Joten mun pitää vaihtaa joko se tuuletin tai sitten mun pitää vaihtaa suoraan koko virtalähe tohon. Mä ihmettelen sitä sitten. Joo, mä testasin nyt rasitustestiä tolle prossulle ja se meni niin hyvin kuin voi arvata. Eli aika helvetin huonosti, että se nousi sille suurin piirtein 10 sekunnissa niin yli 90 asteeseen lämmöt, joten se on prossujäähyn vaihdon paikka. Kiitos kun katsoit videon. Mikäli tämmöiset rennommat vlogit kiinnostaa, niin tykkää videosta ja me nähdään sitten ensi videossa. Jes, moro!